Mutta sillä aikaa, kun te pääsette vastaan siellä pollikysymykseen, niin mä vähän kerron meistä. Eli Network & Growth tosiaan on mun perustava yritys, eli olen tämän puljun äiti. Ja meillä on missio auttaa myynnin ja tunnettuuden kasvussa uudistamalla myyntiä ja yhdistämällä siihen markkinointia. Ja jos olet yhtään mua jossain somessa seurannut tai tavannut, niin tiedät, että mä puhun hyvin intohimoisesti myynnin ja markkinoinnin yhteistyöstä. Ja itse asiassa social sellingissä nämä kaksi tärkeää kaupallista strategiaa ja tekemistä myöskin sitten sulautuu yhteen. Ja se on oikeastaan se lähtösyy siihen, miksi Network & Growth on perustettu, koska tässä asiassa me haluttiin sitten yrityksenä auttaa muita yrityksiä ja yrittäjiä. Täällä on tänään äänessä tämän kyseisen Social Selling Growth uuden valmennuskonseptin päävalmentaja ja yrityksen perustaja, yrittäjä ja muidenkin valmennuksien päävalmentaja, eli minä, Kankkusen Oona. Ja minkä takia mä puhun hyvin intohimoisesti näistä aiheista ja miksi mä oon lähtenyt yrittäjäksi, niin se ei ole ollut sellainen asia, että mä oon vaan joku päivä herännyt ja ajatellut, että nyt musta tulee yrittäjä tai että minäpä lähden tuonne suurille lavoille puhumaan somen puolesta tai suinkaan ajatellut, että musta tulisi sosiaalisen median vaikuttaja tai tietokirjailija, vaan tämä on enemmänkin tapahtunut vähän erilaisten sattumien ja verkostoitumisen ja sen sosiaalisen median syystä. Ja ehkä voisi sanoa samaa, mitä Jari Sarasvuo on joskus sanonut, että kaikki hyvät, vai sanokaan se, että kaikki suuret vai kaikki hyvät business-ideat lähtee yleensä vitutuksesta. Ja kyllä kiroilin nyt meidän webinaarissa, mutta näin on Sarasvuo sanonut, ja mä pystyn samaistumaan tähän, koska syy siihen, miksi mä oon jo 7-8 vuotta sitten aktivoitunut LinkedInissä puhumaan myynnistä, oli se, että mä itse turhauduin vanhan ajan myynnin johtamiseen ja vanhan ajan vanhentuneisiin tapoihin tehdä myyntiä. Eli lyhyesti oma tausta, mä oon ollut siis entisissä päivätöissä yli 10 vuotta myyntivalmentajana ja sen jälkeen hypännyt P2P-myyntiin. Ja kun mä sitten astuin P2P-myyntiin, niin mä tajusin, että okei, tämä strategia, että mulle annetaan Excel-lista ja sanotaan, että tossa on ole hyvä lähde soittelemaan, ei vaan enää tänä päivänä toimi. Eli toisin sanoen, mä olen itse tehnyt tuloksellisesti ja testannut tuhansia kertoja LinkedInia siihen, että miten sieltä voidaan saada oikeasti niitä euroja, eikä vaan pelkästään näkyvyyttä ja pöhinää. Mutta toisaalta mä oon itse myös alkuvaiheessa kompastunut siihen tyypilliseen sudenkuoppaan, että se oli vähän semmoista somettamista ja selailua silloin tällöin, eikä se oikeasti ollut osana vielä mun myyntistrategiaa tai myyntiprosessia. Mutta sitten kun sain jujusta kiinni, opiskelin asiaa, syvennyin oikeasti pari vuotta siihen tietoon, niin sitten kävi niin, että aloin itsekin jalkauttamaan sitä näissä parissa P2P-firmassa, missä mä olin töissä, niin sit minun omaan ja meidän junior-myyjien myyntiprosesseihin ja strategioihin. Mutta olen taistellut myös aika paljon tuulimyllyjä vastaan, että tuli vastaan niin kuin useamman kerran tilanteita, että tähän ei uskottu, mutta mä uskoin ja halusin puhua siitä, ja nyt ollaan tässä. Eli olen saanut puhua aiheesta kymmenissä medioissa, varmaan kohta lähemmäs 40 eri podcast-vierailussa, ja kirjoittanut tänä vuonna julkaistun tietokirjani, esikoisteokseni Kasvua somesta, joka on siis social sellingin opastus siihen, miten sitä tuloksellisesti tehdään. Mutta se minusta, toivottavasti verkostoidutte myös mun kanssa, jos joku nyt on linjoilla sellainen, joka ei ole vielä mun LinkedIn tai Instagram-seuraajissa ja verkostossa, niin tulkaa sinne. Ihanaa, siellä on Elias linjoilla taas, mahtavaa, meidän vakkarin webinaarikävijä. Hienoa. Osallistukaa tosiaan hei chatissa kanssa, ja Noorakin on siellä linjoilla, meidän äitiyslomalainen LinkedIn Social Selling kouluttaja. Ihanaa, kun Noorakin on tullut mukaan. Mutta hei, vielä kaikille lämpimästi tervetuloa. Teitä on hurjan paljon linjoilla, mikä on todella hieno asia. Tarkoitus ei ole nyt vaan tuputtaa teille tänään mitään uutta valmennusta tässä, vaan mä haluan antaa teille myös näkemyksiä siitä, mitä sosiaalinen myynti oikeasti on, miksi sen tulisi olla jokaisen meidän myyntistrategiassa. Ja sitten me tietysti kerrotaan se, mitä me ollaan tänään luvattu kertoa, eli mikä on Social Selling Growth, hybridi- ja verkkovalmennus, mitä kuuluu tämän vuoden valmennusyhteisölle ja milloin ja millä tavalla starttaa 2024. Eli pysy linjoilla ihan loppuun saakka, ja tosiaan tallenne tulee sitten perästä, jos et sitä äsken tuossa kuullut, kun tulit vähän myöhemmin tänne. Hyvä, mutta laitetaan homma käyntiin. Mä ihan alkuun esittelen teille
sosiaalisen myynnin, minkä takia mä käyn tämän lähestulkoon jokaisessa meidän tämän aiheen webinaarissa läpi, on se, että mä olen huomannut yli 100 yrityksen valmennuksen kohdalla, ja mä olen tuhansia myyjiä saanut kunnian varata tähän aiheeseen, että me vähän ajatellaan tätä edelleenkin väärällä tavalla täällä kotimassa. Et siinä, missä Suomen rajan ulkopuolella tämä jo vähän ymmärretään semmoisena oikeasti myyntistrategiana, prospektointia, kontaktointityökaluna, ja ymmärretään, että tämä on niin B2B-asiakkaan ostamisen fasilitointia sisällöillä, ja oikeasti kysymys on niin modernista, monikanavaisesta myynnistä. Niin täällä Suomessa me ehkä vielä vähän ajatellaan se niin, että tämä on vaan semmoista somettamista. Et ihan kun kysymys olisi vaan henkilöbrändäyksestä tai pelkästään postauksen tekemisestä, niin ei, se on vain yksi elementti siellä, ja se on markkinointia. Eli tämä on myyntivalmennus, mistä me teillekin tänään kerrotaan, mutta sellainen myyntivalmennus, mikä uudistaa sen sun myyntistrategian ja prosessin niin, että sinne oikeasti sulautuu ne markkinoinnin toimenpiteet, ja tässä tapauksessa myös LinkedIn. Ja tuun kertoa myös sen, että miksi juuri LinkedIn tänään. Mutta me ei suinkaan olla hatusta keksitty sitä, että social selling on tärkeää, koska sä oot tänään täällä. Mä uskon, että asia on sulle jo jonkin verran myös tuttua, mutta ehkä 3 pointtia siihen, että jos ei se vielä ole sun strategiassa, niin miksi sen pitäisi olla. Ensimmäinen on se, että me ei saada enää tänä päivänä meidän asiakkaiden aikaa. Ihan kaikkien tutkimuksien valossa asiakas viettää omasta ostotyöstään aikaa verkossa 80-95%, mikä pahimmillaan tarkoittaa sitä, että meillä on 5% asiakkaan aikaa siellä asiakkaan ostotyöstä. Niin mun mielestä meidän täytyy myynnissä ajatella, että miten me käytetään ensinnäkin paremmin se 5%, mitä me aikaa saadaan. Eli meidän pitää olla näkemyskumppaneita, eikä vain jotain tuoteesittelijöitä. Me ei voida mennä valmistautumatta enää kaupallisiin kohtaamisiin, vaan koska asiakas on valveutunut ja fiksumpi tänä päivänä, niin niitä täytyy olla myös meidän. Toisaalta tämä näkyy myynnin kontaktoinnissa sellaisena, että me ei enää saada asiakkaiden aikaa kalenteriin. Eli me taistellaan tosi paljon huonon tavoitettavuuden kanssa, mutta myös siinä, että meillä ei ole tarpeeksi määrää. Eli ei ole tarpeeksi läpimenneitä puheluita ja tarpeeksi hyviä, laadukkaita tapaamisia meidän kalenterissa. No miksi sitten sosiaalinen myynti? Mä ajattelen tämän niin, että jos asiakkaan ostoprosessi muuttui ja monikanavaistui, siellä on tällä hetkellä jopa 10 kanavaa, mitä asiakas käyttää, niin rinnallehan tulee silloin myyntiprosessi, joka myös monikanavaistuu. Muutenhan me jäädään sieltä asiakkaan kelkasta, koska jos ostoprosessi on täällä ja myyntiprosessi on täällä, niin me ollaan eri vaiheessa asiakkaiden kanssa. Me halutaan olla tässä, jolloin me kuljetaan asiakkaan kanssa vähän niin kuin samaa matkaa. Ollaan niissä kanavissa, missä asiakkaatkin ovat. Loppukädessä oikeasti aika simppeliä. Kolmantena on sitten ehkä semmoinen hyvä syy yrityksessä muistaa, mihin me törmätään paljon. Me valmennetaan aika paljon IT-alaa, rakennusalaa, teollisuutta, valmistavaa teollisuutta, finanssialaa, niin jos ajattelee tämmöisiä niin kuin asiantuntijaorganisaatioita ja vähän niin kuin vanhan ajan kunnon organisaatioita, niin ne on aika hitaita laivoja kääntymään tällaisille aiheille, mutta tässä on nyt tärkeää muistaa se, että vaikka minä tai minun yritys olisi hidas laiva kääntymään, niin asiakkaat on kääntynyt jo, eli ne on jo siellä somessa, ja tänä päivänä kun B2B-bisneksestä puhutaan, niin päättäjät on ihan vuosi vuodelta oikeasti nuorempia kuin sitten jopa ne myyjät niissä ja vanhat B2B-myyjäkunkarit yrityksissä. Tämä tarkoittaa sitä, että kun ostokomiteassa on enemmän päättäjiä kuin koskaan ja nuorempia päättäjiä kuin koskaan, niin meidän on nyt niin kuin pakko step up ja monikanavaistaa se myyntityö sen asiakkaan muutoksen mukana. Ja kaikille, jotka miettii sitä, että no vitsi, kun ei nyt ole ollut aikaa somettaa, että on niin kuin tuntunut vähän vaikealta tämä aloittaminen ja ei oikein löydy kalenterista aikaa sille LinkedInille, niin kyllä löytyy. Aika on maailman suurin tekosyy. Ihan vaikka jos ajattelee joku PT-palkkaamista ja treenien aloittamista, niin PTkin aina sanoo, että aikaa löytyy silloin, kun asia on tärkeä. Se aika täytyy vaan tehdä sinne kalenteriin. Ja mua ainakin resonoi tämä tosi vahvasti, ja mä olen itse myös sortunut näihin tekosyihin matkan aikana, mutta sitten loppukädessä olikin aika helppoa sitten, kun lähti muodostamaan niitä rutiineita. Ja miksi mä sanon, että tämä on tekosyy, niin tämä on ihan tutkimukseen pohjautuvaa. Me ihmiset oikeasti vietetään joka ikinen päivä somessa, sosiaalisissa kanavissa aikaa melkein 2,5 tuntia.
tiettyjä uusimpia tutkimuksia, kun katsoo, niin tämä määrä on jopa noussut 3, 4, 5 tuntiin, jolloin se sisältää siis sosiaaliset kanavat, Netflixit sekä kaiken verkkoselaamisen. Se on aika monta tuntia päivässä. Niin mitä jos me tästä, tai siis vuorokaudessa, mitä jos me tästä vuorokaudesta otettaisiin vaikka 15 minuuttia 30 minuuttia siihen, että me käytetään LinkedInia myynnin työkaluna. Mä väittäisin, että me aletaan saamaan siitä somettamisesta aika paljon parempia tuloksia. Nyt mä haluaisin Jonna sulta sieltä pollin käyntiin. Mä haluan tietää meidän linjoilla olevilta, että kuinka kauan te olette jo tehneet sosiaalista myyntiä. Ja voitte vastata polliin nyt sillä aikaa, kun mä kerron teille tästä seuraavasta aiheesta. Mitäs muuten ne, Jonna, ne ekan pollin vastaukset, miten ne siellä jakaantu? Saiko sä niitä näkyville? No mä en saa niitä tähän näkyville, mutta mä voin kertoa, miten ne jakautui. Eli siellä on suurin osa, yli 70% on myyjiä. Sitten seuraavaksi eniten oli myynnin johtoa ja vielä hiukan yrittäjiäkin on linjoilla. Mahtavaa, hienoa, hyvä juttu. Mutta hei, mennään asiaan. Sillä aikaa, kun vastaatte, että kauan olette jo tehneet sosiaalista myyntiä, niin ehkä niin kuin pointtina vielä se, että minkä takia mä henkilökohtaisesti uskon myyntivalmentajana niin paljon sosiaaliseen myyntiin, niin mä ajattelen tämän silleen, että meillä on niin kuin määrä, suunta, laatu. Kaikki tietää ikivanhan myynnin strategian, ja mä ajattelen sen niin päin, että se on suunta, laatu, ajoitus ja määrä. Tämä ei ole mikään mun keksimä juttu, vaan tästä on puhuttu jo paljon aikaisemminkin, mutta mä korostan tätä marssijärjestystä sen takia, koska meidän täytyy oikeasti modernissa myynnissä keskittyä siihen, että me tiedetään, ketkä meidän ideaaliasiakkaat on, me tunnistetaan ja löydetään meidän ideaaliasiakkaat. Me käytetään ne myyntipanokset ja se myyntiaika oikeasti myös itse mustasukkaisesti oikeisiin valintoihin, jolloin me päästään myös vaikuttaa siihen asiakkaaseen oikealla viestillä, oikealla näkemyksellä, mikä resonoi sille oikealle asiakkaalle. Ja tätä mä tarkoitan suunnalla ja tällä ensimmäisellä yhdellä kriittisellä vaiheella modernissa myynnissä, joka oikeasti sosiaalisen myynnin ansiosta onnistuu paremmin. Eli miten me puhutaan oikeiden ihmisten kanssa mahdollisimman oikeaan aikaan. Eli social selling tekniikoiden ja kanavien avulla me hyödynnetään ostoaietietoa, me hyödynnetään sosiaalista kuuntelua, eli me seurataan niitä keskusteluita, me seurataan päättäjiä, me seurataan päättäjien yrityksiä. Ja jos nyt tunnet piston sydämessä, että sä et toistaiseksi vielä ole vaikka seurannut sun olemassa olevien tai potentiaalisten asiakasyrityksien sometilejä, ota ne heti seurantaan, koska yritykset ja ihmisetkin kertoo tänä päivänä enemmän someen kuin yrityksen verkkosivuille. Eli se on pikaviestintäkanava. Et se on niinku semmoinen aika oleellinen asia mun mielestä modernissa myynnissä. Puhutaan oikeille ihmisille mahdollisimman oikeaan aikaan. Se säästää meille myös myynnissä hyvin paljon aikaa, mitä me käytetään sitten siihen kontaktointiin. No sitten toinen, mikä on ikuisuusasia ja tulee, että tästä hamaan tappiin olevaan niin kuin äärimmäisen tärkeä juttu on suhteiden ja luottamuksen syventäminen ja rakentaminen. Ja jos me nyt mietitään sitä ostokomiteaa, missä istuu niin kuin parhaimmillaan se 3-12, joskus 20 päättäjää, mitä kompleksisempaan myyntiin mennään, toimialakohtaisia eroja on paljon, niin jos päättäjiä on tosi paljon, niin ei se niin kuin, on itsestään selvää, että se ei riitä, että me sitten ollaan siellä verkostoiduttu ehkä niin kuin yhden päättäjän kanssa, tai että me puhutaan meidän myyntiprosessissa vaan sen yhden päättäjän kanssa. Ja tässä se sosiaalinen media mahdollistaa, kuten LinkedIn, meille sen, että me löydetään ne kaikki päätöksentekijät, me verkostoidutaan ja avataan se suhde niiden kaikkien kanssa, jolloin me päästään siinä omassa myyntiprosessissa tehokkaammin eteenpäin, koska meidät jo vähän tiedetään, meihin opitaan luottamaan. Tyypillisestihän myyntiprosessit usein niin kuin kosahtaa siihen, että siellä ei ole saatu yhteistä päätöstä aikaiseksi. Eli syystä tai toisesta me ei olla onnistuttu vahvistaa luottamusta kaikkien päätöksentekijöiden kanssa. Ehkä he päätöksentekijät on siellä myös omassa ostoprosessissaan hyvin eri vaiheissa. On hyvä muistaa, että tämä on niin kuin ihmiseltä ihmiselle tapahtuvaa luottamuksen rakentamista. Meidän täytyy niin kuin ymmärtää niiden ostomotiivit kaikista niistä päättäjistä. Ja sosiaalinen media on myös loistava tapa myös vahvistaa semmoista henkilökohtaisempaa suhdetta ja päästä vähän niin kuin syvemmälle levelille niissä keskusteluissa sekä yksityisviestipuolella että sitten kun seurataan niitä henkilökohtaisia päivityksiä siellä.
Kolmantena hyvin kriittinen juttu, mikä liittyy myös siihen oikeaan ajoitukseen, eli miten me pystytään tunnistamaan se, että mitä meidän asiakkaalle kuuluu. Ei pelkästään vaan seuraa markkinaa, trendejä ja toimialakuulumisia, vaan nimenomaan yrityskohtaista tietoa ja henkilökohtaista tietoa. Mitä sille Pekalle, joka on se sun ostajapersoona, niin mitä sille Pekalle on kuulunut viime viikolla? Onko Pekka just tullut Kreikan lomalta ja sä voisit viittaa siihen? Tai onko Pekka just vaihtanut rooli, ylentynyt siellä ja nyt se onkin itse asiassa sen tason päättäjä, että sä ehdottomasti haluaisit kohdata hänet. Eli tiedetään oikeasti, mitä ihmisille kuuluu. Toisaalta tiedetään ja ymmärretään, mitä toimialalla tapahtuu, mitä markkinassa tapahtuu, miten me voidaan seurata niitä trendejä ja puhua niistä asiakkaille silleen, että asiakas ajattelee, että sä tuot sitä lisäarvoa sinne pöytään. Ja tässä sosiaalinen media on ihan loistava tapa hyödyntää osana sitä perinteistä myyntityötä, eli tehdään niin kuin kotiläksyt vielä vähän paremmin. Eiks vaan? Neljäntenä on sitten tietysti ne näkemykset. Eli tänä päivänä, kun tietoa on todella paljon, niin miten sinä erotut sieltä tiedon valtamerestä? Eli voisitko sä olla se kultakimpale sun asiakkaalle, joka viestii sellaisia näkemyksiä, että oikeasti itse asiassa asiakas odottaa sua siihen tapaamiseen. Siellä on niinku kahvit ja pullat valmiina pöydässä, koska sä erotut positiivisesti massasta. Tämä on mun mielestä niin kuin mulle ehkä Henkko myös tosi tärkeä sen takia, että mulla on itselleni semmoinen pieni missio, sitä ei pieni, vaan suuri missio siitä, että myynnin arvostus kotimaassa nousee entisestään. Ja siihen me tarvitaan enemmän näkemyksellisyyttä ja vähemmän pelkkää semmoista itsestäänselvän tiedon esittelyä tai sellaisten kysymyksien kysymistä, minkä tieto me oltaisiin niin kuin löydetty jo sieltä verkosta. Nämä on niin kuin myynnin tämmöisiä ihan perusasioita, oikeasti tosi tärkeitä juttuja, mitä me aika paljon unohdetaan, ja toisaalta nämä onnistuu paremmin social sellingin avulla. Ja sen takia me ollaan rakennettu myös sellainen valmennus, missä nämä kaikki asiat yhdistyy. Ja kun me lähdettiin Social Selling Growth-valmennusta konseptoimaan ja kehittämään, niin tämä ei ole siis meille uusi juttu, vaan me ollaan tätä tehty viimeiset 4 vuotta Network and Growthilla yli 100 yritykselle. Ja me ollaan sieltä poimittu niitä kaikista parhaimpia strategioita ja konsepteja ja malleja, jotka on nyt sitten paketoitu Social Selling Growth-nimiseen valmennukseen, mistä sä kuulet tänään. Mutta tästä on siis sosiaalisessa myynnissä kysymys. Eli me etsitään tietoa, me hyödynnetään sitä, me prospektoidaan, kontaktoidaan myös LinkedInissä, eli tehdään monikanavaista työtä, kerätään sitä ostoaietietoa asiakkaista, pyritään siihen, että meillä olisi mahdollisimman otollinen aika aina kontaktoida ja lähestyä, osallistutaan keskusteluihin, jätetään digitaalisia jalanjälkiä sinne asiakkaiden ostopoluille. Ja tietyllä tavalla kysymys on myös siitä, että sä pystyisit vähän etukäteen brändää itseäsi asiakkaan mieleen. Eli ei niin, että tämä on nyt vaan sitä henkilöbrändäystä, vaan tarkoitan siis sitä, että asiakas ehkä jo tietäisi sinut tai sun edustaman yrityksen ennen kuin sä kontaktoit, joka tutkitusti lyhentää siellä myöskin sitten myyntiprosessin sykliä, koska siellä on se luottamus jo tavalla tai toisella saatu aikaiseksi. Kuinka kauan, Jonna, meillä on tehty sosiaalista myyntiä meidän tämän päivän osallistujissa? Mikä siellä johtaa? No täällä niin kuin 40% porukasta on aika uusia asian parissa, eli 0-3 kuukautta. Ja sitten 40% on tehnyt 1-3 vuotta ja 20% yli 4 vuotta. Eli täällä on kokeneita konkareita myös linjoilla, mutta sitten on myös ihan vasta-aloittelijoita. No niin, ja suurin osa taas olla vasta-aloittelijoita, vai menikö tasan sen 1-3 vuotta? Joo, menee tasan 1-3 vuotta ja toi 0-3 kuukautta. Mahtavaa, mielenkiintoista. Mä odotan innolla teidän palautetta sitten. Ja vaikka nyt tänään sulle ei heräisi ostohousut jalkaan siitä, mitä me tullaan sulle kertomaan, niin mä haluan ehdottomasti teidän palautetta. Eli olkaa yhteydessä rohkeasti teidän fiiliksistä tästä tämän päivän webinaarista ja esittäkää kysymyksiä ihan tuonne chattiin, mutta mulle voi laittaa ja Jonnallekin voi laittaa ihan yksityisesti sit myös. Hyvä. Mutta mennään eteenpäin. Meillä on lupauksia siitä, mitä tapahtuu, kun sä lähdet Social Selling Growthiin. Ja jos me ajatellaan sitä, että miten me niin LinkedInistä valjastetaan sulle myyntikoneisto, niin mä haluan korostaa sitä, että tämä ei tarkoita sitä, että sä unohdat niin puhelimen ja sähköpostin, vaan koko tämän tavoite on se, että sä rakennat sellaisen
prosessin tai kehität sun olemassa olevan myyntiprosessin, missä sun LinkedIn sulautuu osaksi monikanavaista myyntityötä, joka on näkemyksellistä, joka on mahdollisimman asiakaslähtöistä ja sellaista, että se olisi myös sulle mielekkäämpää. Eli sun ei tarvitsisi niinku luukuttaa ja sun ei tarvitsisi niinku repiä hiuksia päästä, kun kukaan ei vastaa puhelimeen. Tai jos olet yrittäjä, niin sun ei tarvitsisi laittaa kättä taskuun sen maksetun mainonnan kanssa tai turhautua siitä kylmäsoittamisesta. Ja miksi mä korostan näitä asioita on se, että nämä on asioita, mitä me kuullaan ihan päivittäin, kun me keskustellaan myyjien ja yrittäjien ja myynnin johtajien kanssa. Ja näihin asioihin me haluttiin niin kuin lähteä pureutua tällä kurssilla myös. Eli oikeasti treenataan LinkedIn ammattimaiseksi, tehokkaaksi myynnin työkaluksi. Jotta sä löydät ja tavoitat enemmän niitä sun asiakkaita. LinkedInhän on maailman suurin prospektointikone. Ei ole missään sosiaalisen median kanavassa sellaista mahdollisuutta. Itse asiassa meillä on, jos et ole koskaan käyttänyt LinkedInia niin tiedonhakukoneena, niin meidän YouTube-kanavalta, Network & Growthin YouTube-kanavalta löytyy, Jonna nyt korjaa, jos mä oon väärässä, mutta eikö se ole julkinen se meidän viime webinaarin tallenne siellä, eli sieltä pääsisi vähän sneak peekaa sitä, mitä mä tarkoitan sillä, että miten LinkedInistä voi oikeasti löytää niitä asiakkaita, niin käykää ihmeessä katsoa se tallenne sitten, jos tämä jää niin kuin mietityttää tai et ole aikaisemmin ollut mun koulutuksessa. Nyt en ole muuten varma, onko se tallenne vielä julkinen, mutta mä lupaan, että tämän päivän aikana on. Hyvä, kiitos. Täällä taas Kankkunen lupailee omiaan, mutta onneksi toi meidän markkinointipäällikkö sitten lunastaa sen. Ja pointtina, niin ehkä mitä mä sanoin aikaisemmin siitä etukäteen brändäämisestä, niin sun täytyisi, tai me opetetaan sut siihen, että sinä opit herättämään sen luottamuksen siellä varhaisessa vaiheessa. Eli jo ennen sitä ensimmäistä kontaktointivaihetta me jätetään niitä digitaalisia jalanjälkiä sinne verkkoon. Me ollaan vähän niin kuin moikkailemassa niitä meidän asiakkaita. Me opetellaan se, että me verkostoidutaan kaikkien päätöksentekijöiden kanssa ja seurataan niitä ideaaliasiakasyrityksiä ja päättäjiä, jolloin itse asiassa myös LinkedInistä tietyllä tavalla niin kuin kuratoituu, eli se somen algoritmi oppii sen, mikä on sulle relevanttia, jolloin se LinkedInin käyttäminenkin on sulle huomattavasti tehokkaampaa. Sun ei tarvitse niin sunnuntai somettaa ja selailla sitä, vaan me opetetaan sulle sellainen käyttäminen, mikä on tavoitteellista osana myyntiprosessia ja oikeasti niin kuin helppoa tehdä. Ja ideana on, että kun valmennus päättyy, niin sulla on selkeä toimintamalli, sulla on se uudistettu strategia, sä olet myös syventänyt ja kirkastanut sun oman asiakasymmärryksen. Sä tiedät tasan tarkkaan, miten myynti ja markkinointi tekee sun omassakin työpöydässä yhteistyötä. Ja sen lisäksi yksi tärkeä juttu, mikä liittyy sitten vaikka liidien generointiin, oman asiantuntijastatuksen vahvistamiseen, niin lähdetään oikeasti kirkastamaan niitä sun omia viestejä. Eli löydät oman äänen siihen sosiaalisen median sisällön tuottamiseen. Mutta yksi hyvä oivallus meidän nykyryhmän valmennettavilta oli se, että ne asiat, mitä me treenataan vaikka sisällön tuottamisessa, niin itse asiassa ne ei ole ne hyödyt vaan sinne somepostauksiin, vaan ne on myös sinne, kun sä teet sähköpostin asiakkaalle tai soitat sille tai kirjoitat tekstiviestin. Eli tämä on myös näkemyksellisen myynnin valmennus. Ja miksi sitten on oikeasti ehkä, jos et aikaisemmin ole vielä miettinyt sitä, että tämä voisi niinku olla strategisempaa tekemistä ja tämä voisi oikeasti ehkä treenata paremmin osaksi sitä myyntiprosessia, niin tässä on nyt muutama jo aika vanha tutkimus, mutta edelleen erittäin relevantti. Sekä LinkedIn että useammat muut eri tutkimukset on puoltanut sitä, että B2B-myyjät, jotka ottaa sosiaalisen median nimenomaan osaksi myyntiprosessia, tekee enemmän kauppaa kuin vertaisensa. Ja tähän on muutama syy mun kokemuksen valossa. Yksi on oikeasti se, että kun me tehdään tämä oikein, niin me tehdään pitkäjänteisesti, niin me tullaan loppukädessä pääsemään semmoiseen aika kivaan tilanteeseen, että meillä kuluu vähemmän aikaa kontaktointiin. Meillä kuluu vähemmän aikaa siihen myyntisyklin läpivientiin. Tässä on totta kai toimialakohtaisia eroja, mutta kysymys on enemmänkin siitä optimoimisesta ja siitä, miten sä pystyt oikeasti paremmin vahvistaa sitä asiakkaan luottamusta sen keinoin, että sä olet näkemyksellinen, monikanavainen, teet kotiläksyt paremmin, pysyt asiakkaan mielessä. Sun ei tarvitse elää sitä puhelinsoittojen ja kalenterivarauksien ping-pongi-peliä, vaan oikeasti se on molemmille osapuolille suotavampaa. No minkälainen osallistujaprofiili meidän tähän valmennukseen parhaiten sopii?
Jos olet ollut joskus meidän koulutuksissa, niin hyvin todennäköisesti tiedätkin, että meidän pääbusiness on auttaa yrityksiä, B2B-yrityksiä ja asiantuntijayrittäjiä. Ja me ollaan sen takia haluttu rakentaa tämä profiili niin, että tämä valmennuskokonaisuussisältö on rakennettu sopivaksi sekä yrittäjille että B2B-myynnin tekijöille. Mä näytän tuossa kohta vähän suosituksia tämän vuoden osallistujista, mikä vähän avaa sitä, että mitä niillekin on jäänyt niin kuin tästä käteen. Mutta jos sulle nyt resonoi tämä rooli, niin tiedät, että olet oikea henkilö tähän kyseiseen valmennukseen. Me halutaan oikeasti haastatella pikkasen jokaista, joka haluaa tähän valmennukseen mukaan, koska me halutaan varmistaa, että me ollaan match. Ja sen takia tämä osio on tästä infotilaisuudessa mukana. Eli jos olet yrittäjä, joka myy omaa osaamistaan, eli olet asiantuntijayrittäjä, tai sä oot esimerkiksi jonkun pienemmän firman toimari tai myynnin vetäjä, niin silloin se yrittäjäprofiili on tähän oikea, koska me paljon ollaan rakennettu tämä pohjautumaan nimenomaan B2B-asiakkaiden vaikuttamiseen, B2B-myyntiprosessiin, niin sen takia se on niin olennainen asia. Eli jos olet kuluttajapuolella, niin et ehkä saa tästä niin paljon sit irti. Tietysti sitten B2B-myyjät sekä yksilöt että sitten B2B-myyntitiimit. Eli yksilöt tarkoittaa siis sitä, että tällä hetkellä meillä on niin kuin muutamasta PK-yrityksestä myyjiä, joille sitten toimari tai myynninvetäjä on sanonut, että nyt menet sinne Network & Growthin koulutukseen ja sitten opit tänne koko firmaan. Tai sitten meillä on tullut muutamista yrityksistä tämmöisiä pienempiä tiimejä, eli siellä on valittu muutama social selling tekijä, joille on sitten ostettu tiimitarjouksena tämä meidän valmennus. Ja sitten siellä on muutamia B2B-myyntijohtajiakin mukana, jotka on nimenomaan tullut se myynnin johtaja, myynnin kehittäjä, myynnin ja markkinoinnin kehittäjä hattu päässä tähän valmennukseen mukaan. Ja heidän tavoitteena on niin kuin ennen kaikkea toki oppia itse, mutta myös se, että heille jää käteen konseptoitu modernin myynnin pelikirja, missä social selling ja markkinoinnin yhteistyö on sitten sulautettu mukaan. Eli noi on ne ideaaliprofiilit. Jos resonoi, hieno juttu. Jos tuntuu, että ei yhtään, niin sitä autetaan sua ehkä jollain muulla tavalla, mutta voi olla, että tämä valmennuskokonaisuus osittain menisi sulla ohi, jos siellä kuluttajapuolella olisit. Mutta lähdetään katsoa vähän sisältöä ja sitten mä kerron teille myös niitä meidän referenssejä. Mä tsekkaan vaan nopeasti, että mä oon aikataulussa. Oon mä? Ehkä, joo. Hyvä. Jonna, onko meidän tähän mennessä tullut sinne jotain kysymyksiä? Ei ole mitään kysymyksiä täällä chatin puolella. Rohkeasti vaan tulemaan. Jos tulee jotain mieleen, niin mä törkeästi keskeytän täältä Oonan. Joo, saa keskeyttää. Siellä on tullut muutama uutta myöskin linjoille, niin Matti Myöhäsille myös lämpimästi tervetuloa. Hyvä. Mutta hei, mä lupasin myös vähän paljastaa sitä, että miksi tässä social selling valmennuksessa ja muissakin meidän yrityskohtaisissa social selling valmennuksissa on LinkedIn aika usein pääkanavana, kun mietitään, että mikä somekanava tähän myyntiprosessiin valjastetaan, niin tässä se syy on. Eli eihän meillä nyt B2B-kentässä ole sellaista somekanavaa, mikä mahdollistaisi meille, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin prospektoinnin niin hyvin, kontaktoinnin. LinkedIn on aika hyvä tapa saada niitä tapaamisia kalenteriin, varsinkin kun siihen sulauttaa mukaan sen sähköposti- ja puhelintyöskentelyn monikanavaiseksi kontaktointistrategiaksi. Mutta sitten ihan se fakta on, siellä on eniten ostovoimaa. LinkedInissä 2022 tutkittiin sitä, että kuinka monta LinkedIn-käyttäjästä niin kuin istuu semmoisessa, voisiko sanoa, ostoroolissa, eli on siis päätöksentekijä rooliltaan, niin 4/5 LinkedIn-käyttäjästä vaikuttaa tavalla tai toisella ostopäätöksiin, eli ostovoimaa on. Sen lisäksi, koska tämä kyseinen Social Selling Growth-valmennus on sekä myynnin että markkinoinnin monikanavaisen myyntityön valmennus, niin olennaista on tietysti myös se, että LinkedIn on erittäin hyvä tapa generoida sitä orgaanista kasvua. Eli nyt tarkoitan sellaista sisällön tekemistä, sellaista liidien luomista, mikä ei maksa sulle mainonnasta kustannuksia. Eli ei tarvitse laittaa kättä taskuun, jotta saat uusia myyntimahdollisuuksia, jotta saat tapaamisia kalenteriin. Eli tämä tehdään tämä kasvu orgaanisesti. Ja siihen LinkedIn
on erittäin hyvä. LinkedInhän tunnetusti toimii vähän niin, että siellä ihmiset hakkaa yritykset 10-0, ja tämä pohjautuu siis siihen, että LinkedInissä vaan seurataan enemmän käyttäjätilejä kuin yrityksien sivustoja. Mutta se ei tarkoita sitä, että yritys voisi niinku luopua siitä mainonnasta kokonaan, tai sitä, että jos sä oot yrittäjä tai sun yrityksellä ei ole LinkedIn-sivustoa, niin kipin kapin perustamaan se ehdottomasti pitää olla siellä, koska se on yksi osa sitä niin kuin digitaalista myyntistrategiaa ja markkinointistrategiaa. Nämä ei ole niin kuin joko tai valintoja myös nämäkään, vaan enemmänkin sekä että. Mutta kun me mietitään, mihin me laitetaan panokset ja kuka myyntiä tekee, niin myyntiä tekee aina ihmiset ihmiselle ja sosiaalista myyntiä myös, jolloin silloin se tarkoittaa sitä, että me ihmiset olemme ne, jotka aktivoidumme siellä LinkedInissä. Sen lisäksi sitten yrityksellä on se oma somestrategia. Ja tarkoitus yrityksissähän on tietenkin tehdä yhteispeliä, eks vaan? Hyvä. No nyt lähdetään katsoa sisältö ja hyvin pähkinänkuoressa. Jonna, sä voisit heittää muuten tässä vaiheessa chattiin tuon meidän linkin tuonne meidän verkkosivuille. Eli me ollaan rakennettu tälle valmennukselle oma sivusto, socialselling.fi. Nimi ei ehkä yllätä ketään. Helppo löytää, helppo muistaa, mutta laita vaan Jonna sinne chattiin se vielä valmiiksi. Eli sieltä löytyy myöskin nyt sitten tämä sisältö, mitä mä tuun teille tässä käymään läpi. Eli verkkokurssi, kerron siitä ensin. Eli meillä on sitten tosiaan vaihtoehtona joko verkkokurssi tai hybridivalmennus, mistä kerron seuraavaksi. Kerron ensin tämän verkkokurssivaihtoehdon. Eli käytännössä tämä on rakennettu nyt ensimmäistä kertaa 2023, joka tarkoittaa siis sitä, että meillä on nyt käynnissä se pilottiryhmä. Ja se on rakennettu 8 moduulista, 8+1 moduuli, eli siellä on sitten info-moduuli erikseen ja sitten on vielä semmoinen yhteenvetomoduuli, eli anteeksi siis lyhyellä matikalla 10 moduulia, mutta 8 niistä on ihan valmennusmoduulia. Ja jos ajattelee kokonaiskestoa, että jos sä oot semmoinen henkilö, että se oikeasti innostaa itsenäinen opiskelu ja sä haluat opiskella omaan tahtiin, niin käytännössä tämän valmennuskokonaisuuden opiskelu puhtaasti verkkokurssina, jos olet tehokas, niin sä läpiviet tämän ihan parissa kuukaudessa. Mutta kurssin käyttöoikeudet on 12 kuukautta voimassa siitä hetkestä, kun tämän itsellensä lunastaa. Ja voit ostaa siis ihan suoraan verkosta. Tai sitten jos esimerkiksi sulla on myyntitiimi, jos olisi muutamakin henkilö, jotka tämän haluaa, niin meiltä voi kysyä sit niitä ihan tiimitarjouksia myös tarjouspyynnön kautta. Mutta tämä on ihan suoraan verkosto ostettavissa anytime ja aloita silloin, kun sinulle sopii. Käytännössä kurssi etenee niin, että me käydään ensin läpi sosiaalisen myynnin perusteet. Siinä vaiheessa saat lataa myös itsellesi työkirjoja ja oppaita siitä, miltä näyttää moderni myyntistrategia, missä se social selling on mukana. Meillä on myöskin myynnin pelikirja LinkedInin kurssilla saatavilla. Ja sitten siellä lähdetään suunnittelemaan ihan heti sitä omaa social selling strategiaa. Ja siinä on yksi kriittinen vaihe, mikä on asiakasymmärrys. Niin kuin sanoin tuossa, niin tämä on myös näkemyksellisen myynnin valmennus. Ja jotta me voidaan olla näkemyksellisiä ja valita se oikea suunta, niin sen takia me halutaan tässäkin kurssissa panostaa heti alussa sen oman ostajapersoonan ja ideaaliasiakkaiden miettimiseen, koska se on aika tärkeä avain sit sille, että se kaikki muu sen jälkeen onnistuu, eikö vaan? Sitten siellä on totta kai LinkedIn-valmennusta, LinkedIn Sales Navigator käydään myös läpi, eli LinkedInin myynnin työkalut. Ja sitten mennäänkin sinne ihan myyntiprosesseihin, monikanavaiseen kontaktointiin, käydään läpi se, miten social selling ja LinkedIn ihan myyntiprosessin eri vaiheissa käytännössä toteutuu. Puhutaan vähän markkinoinnin ja myynnin prosessien ja sisältöjen yhdistämisestä. Ja sitten ihan viimeisenä lopputuloksena siellä on sitten ne rutiinit, olemassa olevat hiotut taktiikat, skriptit siihen, että mitä tehdä missäkin kanavissa. Ja hyvin todennäköisesti, jos vedät kurssin yhtä tehokkaasti kuin tämän vuoden kurssilaiset, niin jo puolessa välissä tuut näkemään niitä ensimmäisiä myynnillisiäkin tuloksia. Mutta sitten, mistä tänään nyt infotilaisuutta pidetään, on meidän VIP-hybridiryhmävalmennus. Eli koska verkkokurssia voi käytännössä ostaa milloin vaan ja aloittaa koska vaan, niin sen takia tänään haluan painottaa vielä 1-2 minuuttia enemmän tähän VIP-hybridivalmennukseen, koska tätä me ei startata koko ajan, vaan tämä on ensimmäistä kertaa startattu 2023. Eli meillä on tällä hetkellä meidän ensimmäinen pilottiryhmä ihan loppusuoralla.
Eli siellä on ihan muutama tämmöinen VIP-valmennuspäivä enää jäljellä, ja sitten kurssilaiset saa sosiaalisen myynnin mestaruustodistukset, ja valmennus heidän osalta päättyy. Mutta verkkokurssihan siellä heilläkin pysyy käytössä. Eli tässä ideana on nyt opiskella sekä se verkkokurssi, että osallistua meidän live- ja Teams-valmennuksiin ja työpajoihin. Eli me haluttiin rakentaa tämmöinen uuden ajan myyntivalmennus, missä toi on sulautettu toi verkkokurssin sisältö osaksi sitä itse live- ja etävalmennusta. Tarkoittaa siis sitä, että kun kurssille lähdet, niin sulla on aina näiden valmennuspäivien välissä opiskeltavaa. Ja se idea on, että me valmistaudutaan aina siihen päivään, mikä sulla on ryhmän kanssa tulossa sillä verkkokurssilla. Ja kun se meidän syventävä live- tai etävalmennus tai työpaja on ollut, niin sen jälkeen sä jatkat sitä opiskelua kurssilla ja sitten tulee taas livepäivä tai etävalmennus ja niin edelleen. Sä voit ottaa tässä vaiheessa tästä vaikka itsellesi kuvan. Siinä on näkynyt noi meidän tämän hetken alustavat päivämäärät, kellonajat tarkentuu ihan pian. Me ollaan siis virallisesti tänään aloittamassa tätä ennakkomyyntiä. Ja eilen on tosiaan lukittu päivämääriä, niin ihan näillä näppäimillä saadaan sitten tuonne socialselling.fi-sivustolle myöskin tarkempaa tietoa. Mutta käytännössä se, mitä äsken kerroin tuosta verkkokurssista, se yhdistyy sitten näihin livepäiviin. Ja livepäivät, ehkä sanon palautteen tämän vuoden kurssilaisilta, niin siellä on muutama sanonut hyvin, että nämä on oikeasti työpajoja, missä kääritään hihat ja aletaan hommiin. Eli jokaisen työpajan ja valmennuksen tavoite on, että sä et lähde tyhjin käsin takaisin töihin, vaan me oikeasti edistetään siellä reaaliajassa sun myyntikeissejä, me oikeasti hiotaan sulla sitä näkemyksellisyyttä, me oikeasti tehdään sitä myyntiä siellä esimerkiksi tuossa myyntiprosessin ja LinkedInin yhdistämisen päivässä ja niin edelleen. Eli ollaan hyvin kädet savessa ja saat sekä minun osaamisen että sitten meidän VIP-valmennuksen valmentajien osaamisen. Kerron heistä ihan kohta myös lisää. Ja käytännössä siis sisältö on hyvin samanlainen kuin verkkokurssilla, mutta enemmän. Eli sisällöllisesti mennään vielä syvemmälle, mennään tosiaan sinne käytäntöön, ja ne on ryhmässä tapahtuvia. Eli kaikki, jotka sitten VIP-kurssiin itsellensä nappaa, niin sulautuu sitten osaksi näitä päiviä. Ja jos joku näistä päivämääristä sulle ei sopisi, ei hätää, VIP-kurssilla on oikeus siihen, että nämä valmennukset tallennetaan, ja ne tuodaan sitten sinne VIP-verkkokurssin alustalle. Eli tallenne on aina sitten yksi moduuli lisää sinne VIP-valmennusryhmän käyttöön. Mutta tässä on niinku sisältö pähkinänkuoressa. Kun käyt socialselling.fi-sivulla, niin klikkaile nuolia alas, niin näet vähän tarkempia bullet pointteja siitä, että mitkä on ihan tarkemmat agendat näihin päiviin. Ja jos nyt tulit vasta nyt linjoille, niin suosittelen lämpimästi katsomaan tuon ensimmäisen puoli tuntia tästä tallenteesta, missä kerroin sen hyödyn siitä, mutta että mitä tässä tapahtuu, mutta tuun palaa tähän kyllä vielä lyhyesti tänään. Mutta koska aika rientää, me mennään eteenpäin ja mä kerron teille, ketä valmentajia meillä on nyt 2024 valmennuksessa mukana itseni lisäksi. Eli kuten sanoin tuossa, kun startattiin, niin mä toimin tämän valmennuksen päävalmentajana. Vastaan siitä, että sinne on suunniteltu ne modernin myynnin myyntistrategiat, social selling strategiat, myynnin ja markkinoinnin yhteistyö meidän myyjien ja yrittäjien työpöydälle. Sekä olen mukana myös asiantuntijabrändäysmoduuleissa. Eli tuut törmäämään muuhun melkein jokaisessa verkkokurssimoduulissa ja joka ikisessä VIP-valmennuspäivässä. Mutta nyt tutustutaan meidän valmentajiin. Ensimmäinen taitaa olla linjoilla edelleen siellä, eli Kukkosen Noorahan on siis meillä Network & Growthilla yksi meidän valmennusyrittäjistä. Noora on ollut 2023 äitiyslomalla ja sen takia loisti poissaolollaan nyt 2023 VIP-valmennusryhmästä, mutta nyt saadaan Noora tähän takaisin ensi vuodelle. Eli Noorahan on siis aikoinaan itse asiassa hyvä nippelitieto tullut tunnetuksi LinkedInissä jo aikaa ennen minua. Eli Noora on ollut aikoinaan Seidotilla töissä
myyntijohtajana ja silloin tullut somekansalle tutuksi tämmöisenä presentaatioprinsessana ja mä seurasin ilolla silloin Nooran tekemistä eri kanavista. Mä näin YouTubessa videoita ja oli podcast-haastatteluja ja oli median huomioon ja vaikka mitä ja mä ihmettelin, että kuka tää on tää presentaatioprinsessa ja pääsin Nooraan tutustumaan ja nyt sitten vihdoin nappaan Nooran myös osaksi meidän valmennustiimiä. Sitten meillä on Salosen Samuli, joka on varmasti monelle tuttu myös LinkedInistä. Salonenkin on siellä jo vuosikausia ollut hyvin aktiivinen, taitaa tehdä edelleenkin melkein joka päivä siellä postauksia. Nykyään hän on yrittäjä, hän on entinen B2B-myyntijohtaja, nykyään yrittäjä. Ja hän on alkuun itse aloittanut LinkedInissä ihan tällä perinteisellä, millä aika moni muukin meistä. Eli ollaan siellä hakemassa töitä, mutta nyt sitten vuosikausia valmentanut sitä muille. Me ollaan itse Samulin kanssa aika monessakin eri yrityksessä molemmat social selling-valmentajia tietämättä toisistamme, sekä ollaan oltu muun muassa Alma Talentilla, Seduolla kouluttajina, eli me löydettiin hyvä tämmöinen synergia siitä, että miksi meidän kannattaa myös Samulin kanssa tehdä yhteistyötä. Eli tapaat siis myös hyvin modernin myynnin konkarin, LinkedIn-konkarin Samulin sitten VIP-valmennuksessa ja verkkokurssilla. Ja sitten ei varmaan ole kauhean monelle tuntematon henkilö myöskään. Perkki on Matti, entinen lämpöpumppumies, nykyinen, onko hän Erppiö, eli hän on siirtynyt toiseen firmaan eri alalle, mutta siis Matin ehkä niin kun, hänet on helppo esitellä niin, että kun Matti on tehnyt tätä oman erittäin vahvan henkilöbrändin rakentamista ex-lämpöpumppumiehenä, niin Matti on tehnyt niin hyvän pohjan somessa itselleen, että vaikka Matti lopettaisi sosiaalisen median olemassaolonsa ja postauksen kokonaan, niin silti hän tavoittaa vuosittain miljoonia. Ja se mun mielestä kertoo siitä, että hän on oikea henkilö meidän valmennukseen puhumaan henkilöbrändäyksestä ja markkinoinnin tuloksellisesta tekemisestä. Hänet törmäät sitten sekä VIP-päivissä että myöskin verkkokurssillaan Matilta sitten yksi moduuli. Hyvä, mutta nyt mä kerron teille muutamia esimerkkejä siitä, että ketkä ovat olleet meidän kurssilla ja minkälaisia fiiliksiä ja tuloksia on saatu aikaan. Ja nyt huomiona nämä referenssit on tämän hetken valmennettavilta, joilla on vielä valmennus kesken, mutta haluttiin ehdottomasti heiltä kommentit silti tänne mukaan. Otetaan ensimmäiseksi sieltä Martelan Anne. Hän on siis alueen myyntipäällikkö ja erittäin innokas ollut kehittää myös omassa firmassa tämän valmennuksen avulla myynnin ja markkinoinnin yhteistyötä. Ja miksi hän on lähtenyt tähän alkuun mukaan oli se, että se monikanavaisuus ja se some ei ollut millään tavalla mukana siellä oikeasti arjen rutiineissa. Ja hän halusi lähteä tekemään semmoista hyvää myynnin ja markkinoinnin yhteistyötä myös omassa yrityksessä ja viedä sinne niitä näkemyksiä ja ajatuksia, mutta tietenkin helpottaa sitä omaa myyntityötä. Ja Anne on ollut kyllä niin kuin todellakin kädet savessa ja kysynyt erittäin hyviä kysymyksiä ja toiminut koko ajan oikealla tavalla, mitä haluan panostaa tämän kurssin onnistumisessa. Eli aina kun uutta opitaan, niin se viedään aina käytännön tasolle. Tämä ei ole semmoinen verkkokurssi tai valmennus, missä sä jätät joku asia vaan roikkumaan, vaan oikeasti ne viedään heti toiminnan tasolle, jolloin me nähdään nopeasti tuloksia. Ja Anne on onnistunut saamaan siellä jo ihan ensimmäisten viikkojen aikana kasvanutta näkyvyyttä LinkedInissä. Hän on päässyt heti luomaan uusia liidejä, saanut kalenteriin uusia tapaamisia, sellaisia tapaamisia, mitä ei olisi saanut ilman LinkedInin hyödyntämistä. Ja onnistunut saamaan myös jo nyt sen lopputuloksen, että oikeasti se myynnin ja markkinoinnin tekeminen on sulautunut osaksi sitä perinteisempää myyntityötä. Plus nostanut oman arvon viestinnän taitoja. Eli kuten sanoin, niin näkemyksellisyys on yksi tosi tärkeä juttu tässä valmennuksessa meidän sisällössä. Sitten sieltä löytyy, meillä on HSL ollut yksi yritys, josta on ollut useampikin valmennettava mukana. Sieltä löytyy Janne. Janne on varmasti jo osalle LinkedInistäkin tuttu. Hän on erittäin aktiivinen jakaa kokemuksiaan. Ja Janne lähti siis mukaan alun perin siitä syystä, että ei oikeasti ollut ihan varma siitä, että mistä LinkedInissä tulisi viestiä. Eli halusi löytää oman äänen ja rakentaa omaa sisältöstrategiaa, mutta myös tunnistaa, että mikä on oikeasti toimiva myynnin malli. Et kun puhutaan, että mitä on myynti LinkedInissä, niin mitä siellä tehdä oikein. Ja me lähdettiin Jannen kanssa pureutumaan myöskin siihen, että kun sitä sisältöä tehdään, niin tehtäisiin oikeasti myös laadukasta sisältöä, semmoista sisältöä, joka sitten osuu sinne asiakkaiden napaan.
Ja nyt jo parin kuukauden aikana niin Janne on oppinut sen, miten LinkedIn käytetään osana myyntiprosessia, tekee todella hyvää sisältöä ja on onneksi saanut myös postauksien kautta jo ihan suoraa kaupallista hyötyä. Eli on tullut suoraan yhteydenottoja LinkedIn inboxiin, jotka nyt on sitten kohti closeaamista omassa pipelineissa. Sitten löytyy Lappalaisen Mikko, asiakkuuspäällikkö. Hän oli jo aktivoitunut LinkedInissä, eli siellä oli jo aika hyvääkin niin kuin semmoista perusosaamista LinkedInistä. Ei ollut postauspelkoja oikeastaan, vaan enemmänkin ongelmana oli se, että se oli tosi irrallista ja epäsäännöllistä se tekeminen siitä omasta ja miten Mikko on hyötynyt valmennuksista tähän saakka, niin nyt se on tehokkaampaa se LinkedInin käyttäminen. Siihen ei enää mene niin paljon aikaa ja se tuottaa nyt niitä tuloksia, mitä alun perin Mikko on sieltä lähtenyt hakemaan. Eli on helpompi keskustella asiakkaiden kanssa. Kun Mikko on yhteyksissä asiakkaisiin, niin asiakkaat jo vähän tietää etukäteen, että kuka soittaa tai mistä soittaa. Eli jo sen yrityksenkin tunnettuus, positiivinen näkyvyys on lähtenyt siellä LinkedInin tekemisen avulla kasvuun. Ja ehkä yksi, minkä haluan tästä nostaa, on se, että Mikko sanoi aika suoraan, että hän harvoin jaksaa innostua myyntivalmennuksista, mutta tässä valmennuksessa oli joka moduulissa niin paljon hyvää asiaa ja konkreettista tekemistä, että sen läpi piti sen innostuksen niin kuin koko ihan alusta loppuun saakka. Ja mehän emme ole vielä edes loppuvaiheessa. Nosti myös sen, miten hän tykkäsi siitä, että me ollaan rakennettu se valmennuskokonaisuus oikeasti sellaiseksi, että siellä on sekä monikanavaisuus, että se näkemyksellisyys, että se LinkedIn. Ja tämän avulla on hänelle kirkastunut ajatus siitä, miten oikeasti paremmin auttaa niitä omia asiakkaita olemalla se monikanavainen näkemyskumppani. Yksi kokemus vielä ja sitten mennään eteenpäin. Tämä on verkkokurssin puolelta. Emma kertoi, että hän valitsi tämän verkkokurssin, koska hänen tavoite oli lähteä rakentamaan heidän myynnille nykyaikaisempaa myyntistrategiaa. Eli Emman tavoite on siis näiden oppien avulla myyntijohtajana lähteä sitten kehittää se oma myyntiprosessi, myyntistrategia sinne firmaan ja saada aikaiseksi sellainen modernin myynnin pelikirja, missä ne social sellingin elementit ja semmoiset best practice-taktiikat on dokumentoitu. Eli jos nyt kun myyntijohtajia siellä linjoilla oli, niin tämä on niin kuin hyvä syy siihen, miksi tämä myyntijohtajillekin sopii erinomaisesti.